Hei! Tervetuloa taas tänne meidän pariimme. Meillä olisi tänään tarkoitus tehdä haaste. Ja tosiaan mulla on seurana tässä mun rakas siivooja. Hello! Mun tyttöystävä Noora. Ja meillä on tarkoitus nyt tänään tehdä Chubby Bunny Challenge. Yay! Ja ihan, en mä tiedä onko se ilmoitusluontoinen asia, mutta vaikka ollaan suomalaisia ja se on pullea pupu, niin me tehdään se ihan Chubby Bunny, koska se on paljon fiksumman kuulonen. Ja haasteen tarkoitus on se, että meillä on täällä vaahtokarkkeja ja tarkoitus olisi ahtaa niin paljon vaahtokarkkia suuhun pureskelematta ja mitenkään nielemättä kuin mahdollista. Ja aina pisteen saa, kun saa yhden vaahtokarkin suuhun ja sen jälkeen sanottua sen Chubby Bunny. Ja kummalla sitten loppujen lopuksi on enemmän vaahtokarkkia suussa, niin se on sitten voittaja. Eli aloitetaanko? Ja. No niin. Naiset ensin. Mä vaan asettelen en oo purru. Joo. Chubby Bunny. Ainakin asettelee. Onko se hyvä, jos se asettelee kun nielasee vahingossa? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Noora näyttää niin tyhmältä. Chubby Bunny. Mä pystyn. Chubby Bunny. Montako se kolo? Niin ne otettiin. Chubby Bunny. Mä voitan sut tässä. Ja maistuu niin hyvin, että tekee syy. Chubby Bunny. Haittaako se ne rikki? No laitetaan huuleen. Chubby Bunny. Ne. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Niin. Mä en tiedä monesta se on. Joo. Ei se haittaa. Lasketaan lopuksi. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Oh girl, this is easy. Chubby Bunny. Niin. Chubby Bunny. Meidän kissa syö verhoja. Tänne. Chubby Bunny. Bunny. Ai, se on vastiin. Chubby Bunny. Mahtuuko? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Sä sifuis jo. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Vasti. 12.
Mä en kyllä laskenut. No paperi. Joo, mä en nielas yhtäkään, mutta silti niin makeaa. Mitä sä teet? No kato, en mä laskenut niitä. Kyllä. No, niin. Kato, jos mä jätän tänne 12, niin sit mä pystyn paremmin laskemaan. Y2, Nefi 6, 8, 9, 10, 11, 12. Se oli tarkkaan kourasta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja 9, 10, 11, 12. Et sä voittanut, kun et sä saanut viimeisen 13 kohdalla sanottua yhtään sitä. Viimeisen 13, kun mulla oli 2. No mutta et sä saanut niiden viimeistä kohdalla sanottua se, niin se olisi vaan silleen tiedätkö sä? Se kuuluu. Eli siis mähän voitin. Vai mitä? Meillä ei tällä kertaa ole mitään palkintoja voittajalle, koska mulla oli alun perin mielessä, että häviäjä sitten kumpi se ikinä lieneekään, niin olisi joutunut syömään tai edes maistamaan surströmmingiä, mutta ei täällä oo sitä missään. Tää en ainakaan löytänyt. En mä kahtonut kuin halapahalli, mutta en mä löytänyt. Mut se on sitten seuraavassa haastevideossa, tai sitä seuraavassa. En mä tiedä. Mä en tiedä, tehdäänkö me nyt haasteita mihin aikaan tai milloin ylipäätään seuraavia, mutta yhdessä tehdään videoita aina kun on mahdollisuus. Niin. Ja niin. Mä teen sen fibromyalgia-videon, se jäi vaikka mä sen lupasin, niin mä teen sen kun mä ehin. Ja se Minecraft-härpäke on tekeillä. Ja joo. Tällä kertaa mä oon aina videoissa luvannut, että mä teen jotakin seuraavana päivänä tai sitä seuraavana tai tällä viikolla. Nyt mä en lupaa yhtään mitään, mä teen heti kun on aikaa. Ettei tuu kellekään paha mieli, niin tein vain tämmöisen ilmoitusluontoisen ilmoituksen ilmoittamisesta. Niin. Niin. Kiitoksia kaikille katselijoille. Me näemme seuraavalla kerralla.